Ciao, meikäläinen Oets, ja tervetuloa tänne uuden Survival Games-videon pariin. Elikkä me pelaillaan vähän Hunger Gamesia tosiaan yksin Fallout-mapissa, Mindplexissä, ja koira kitillä tottakai. Eli koira on OP mukana, ja pelaillaan suomeksi. Syystä, että mä halusin nähdä vähän, että miltä toi Survival 1.14 näyttää suomeksi. Ja se jää sitten päälle, joten en sitä jäänyt kauheasti miettimään sitten, että nyt pelaillaan suomeksi ja jos se nyt jotain häiritsee, niin mä otan sen ensi videon sitten pois, jos on jotain muuta kuin survivalia. Se ensi video tuskin on, mutta otetaan tosta itseasiassa nahkasaappaat, pidetään ne päälle, tapetaan tää tyyppi tästä. Sillä ei ollut mitään hajua, että me tapetaan sitä. Se oli ihan niinku out of this world. Se tyyppiä. Okei, me saatiin ihan mahtavat kamat. Tiimi! Se on tiimi! Oh my god, miten me saadaan tapettua tiimi? Meillä ei mitään chanssiä tappaa. Okei, mä en tiedä mitä tapahtui. Ehkä se ei ollutkaan tiimi. Mä en nyt lähde ihan varmaksi sanoa yhtään mitään. Sieltä tuli sienisoppa. Tyhjennetään meidän inventoria vähän tänne. Sieltä tulee tyyppejä. Otan toi botski tosta. Okei. Sitten saatiin yksi shotti. Nyt ei veistetä toista shottia. Miksi noi skeletonit ei syökkää mua päin? Mielenkiintoista. Muista, kun skeletonit juoksi aina vovi pystyssä. Okei, meidän koira kyllä syö ton skeletonin, mutta ei toisinpäin. Meidän skeletoni ei tee, tai ton skeletoni ei tee yhtään mitään meille. Tai meidän koiralla. Joten sulla on ihan turha kitti, jätkä. Okei, tää on suomalainen jätkä. Mahtavaa. Sillä loppu regeneration jo. Sen takia se juoksee porkkana kädessä. Sun kitti ei valitettavasti tee mulle yhtään mitään. Siis se, siis jos joku kitti on turha, niin se on nekromanceri. Tää tekee sit vielä 10 kertaa turhempaa. Et jos sä pelat 1.14, niin se ei edes osu. Osu suhun. Palan siistiin. Eikä meillä olisi 5 arrovia. Ihan turha käyttää niitä kyllä. Okei. Saatiin sata pettua ilman niitä. Tosta ironit jalkaa ja... Täällä on vissi joku tyyppi. Missähän se oli? En tiedä. Mä en välttämättä halua kyllä mennä sinne, jos sillä on jotain räjähteitä siellä, niin se ei kyllä olisi kovin mahtavaa. Joten lähdetään nyt tästä vaan ylös pakoon. Pakoon sitä. Ja kivimiekka kädessä vaan. Chillisti. Koska mä en halua... Lävistys. Nyt siinä lukee terävyys. Jännä. Otetaan suojaus ykkönystä sieltä ja rautahousuihin kanssa jotain vähän. Suojaus. Mikä on lävistys? Ammussuojaus. Okei, se on ihan hyvä. Suojaus. Joo. Heitäs vähän turhikamoi pois. Heitetään tää lumipallo pois, me ei tässä mitään. 26. Blokkia tänne päin on tyyppi. Okei, lähetään täältä alas. Tossa on toi. Niin voidaan droppautua tolle nätisti. 24 blokkia, se on täällä. Miksköhän sä juokset? Ootko se just ollut fightissa? Lähetään kyllä tänne, koska niin on tääkin. Nice! Nyt kävi hyvä tsäkä. Nyt kyllä tekis mieli droppaa meidän invista kaikki jonnekin. Missä on lähin 73. Keskelle päin. Syödään äkkiä tästä pieni pala pihviä ja juostaan keskelle tappaa ose. Sami Saukko kolmonen kuoli.
Tässä on joku tyyppi. Hakeris, hakersia. Hakersina. Itse olet hacker. Sinä olet hakersina. Nyt juostaankin pakoon. Minä en lähde tämmösen kikkailuun. En ainakaan kovin mielelläni. Oh-oh, koira jäi jumi. Jumiin kun väliin. Tapetaan äkkiäinen koira. Okei, tänne lensä yksi nuoli. Otetaan se. Laitetaan heidän tappeluihin mukaan. Okei, siitä tuli nätti. Nätti shotti, yes. Kolme tyyppiä enää meidän lisäksi elossa. Sieltä tulee yksi, se nimi on Counting Stars. Ja me tapetaan se. Meidän koira vähän rektas sitä. Joku kuoli Fall Damageen tuolla. Sä oot tullut nyt kahdessa fightissa mun selkää. Jätkä ihan oikeas, lopeta. Oh my god, mitkä rektaukset. Yes! Kiitti kun katsoit tätä videon. Toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte tästä rektailumatsista, jättäkää tykkäys tuohon alle. Kommentoikaa parannusehdotuksia videoille. Me nähdään seuraavassa videossa, joten se olisi siihen asti. Ciao, kellis, ciao ja heipä hei!